Silleen, meinaat sä, et triot ei toimi? En tietenkään. Joo, no niin. Eiks meidän nyt suoraan introssa, Kertsi? Madonnalla on enemmän top 10 biisejä. Kela! Miten voit olla häiriös tällä kertaa? Susanna Hoffs! Niin se on niinku Beatles! Sitten he Tom Brusen USA. Niin me kuulettiin sitä sit koko ilta. Mä oltiin palveri! Hei, se oli oma matsku. Sä voit käyttää tota.